For newcomers in Finland, the Finnish language is very hard. Here, in the library of Hyvinkää, in the south of Finland, a new initiative is trying to make it a little bit easier. It's called Satuja ja Soppa. A simple concept. You only need soup, Se on linssejä and stories. The event uses a simplified version of the language called selkokieli, which helps everyone to understand each other and participate in conversation. Tervetuloa! Minä olen Kaali. Soppa, joo. Soppa on tulossa, joo. Sitten se vaan saimme idean, että yhdistetään selkokieli ja hyvä ruoka. And it riittää. Ole hyvä. Ja se on kaikille avoin tilaisuus, jonne kaikki ovat tervetulleita. Olen Irina Fedotova. Olen ukrainalainen. Asun Hyvinkäällä 2 vuotta. Это очень хорошо. Se on tosi hyvä, kun ukrainalainen ja erilainen voi puhua suomeksi suomalainen. After the soup, the participants are invited to choose a story to read together. Okei, tässä on meidän äänestyksemme tulos. Ja te haluatte kuulla tarinan, kuinka koirista ja ihmisistä tuli ystäviä. No niin, onko sinulla koira? Kerron sinulle nyt, kuinka koirasta ja ihmisestä tuli ystävä. Mun nimi on Edward. Olin kotoisin Filippiineiltä. Mä tulen Suomen uuden vuoden, koska minun vaimo on toisa Hyvinkäällä sairaalassa. Tämä on hyvä tapat happening, koska minä opin lisää suomen kieltä ja tutustuminen uusi kaveri. Ja siitä lähtien ne ovat asuneet yhdessä. Meni hyvin. No, Onko sama mieltä? On, joo. No mä toivoisin, että selkokieli ja selkokielinen tapahtuma voisi auttaa meidän osallistujia rohkaistumaan osallistumaan muihinkin tapahtumiin ja löytämään vaikka selkokirjoja kirjastosta. With Soup and Stories, the library in Hyvinkää tries to foster a stronger sense of belonging among multilingual and marginalized communities.